nykypäivän viestintämetodeja. Eli kuinka monelle tämä vastuullinen viestintä on ylipäätään tuttu käsite, tai mitä te mietitte asiasta? Ihan vapaasti saa nyt keskustella. Ei mitään hajua. Jaa. Mites muut? Onko muut miettinyt tämmöistä käsitettä kuin vastuullinen viestintä? Kyllä, onko sitä on tullut tuossa sertifikaattihaussa ja STF-merkihaussa esille. No niin. Eli se tosiaan tässä niin kuin käydään vähän niin kuin sitä niin kuin mainospuolta läpi niin kuin viestinnän metodeista, vähän sitä niin kuin uskottavuutta ja sitten käydään vähän sitä, että miten ihmiset kokevat niin kuin kohdeyleisön yleisesti ottaen. Eli tosiaan olen Kim ja olen meillä töissä tosiaan tieto- ja viestintätekniikan puolella. Eli mulla on itsellä taustaa niin kuin ennen kuin tulin meille töihin, niin tosiaan olin myyntipäällikkö ja web-kehittäjä ja tosiaan omat vahvuudet on siellä digitaalisten viestinnän ja digitaalisten palveluiden tuottamisessa. Eli olen tosiaan tehnyt melkein 20 vuotta konsultointia aina IT-hankinnoista sitten sinne myynnin kehittämiseen digitaalisilla palveluilla. Eli tänään puhutaan vähän siitä digitaalisesta puolesta enemmän kuin siitä ihan pelkästään pohjaviestinnästä. Ja tavallaan se, että niin kuin se vastuullisen viestinnän tai mihin se pohjustuu, niin sehän on käytännössä sitä aitoutta ja läpinäkyvyyttä ja tietenkin sitten johdonmukaisuutta. Ja tavallaan mä tykkään aina tuoda vähän semmoista niin kuin taustatietoa siihen niin kuin lähtökohtaisesti niin kuin tilastotieteiden puolelta. Eli tässä vähän niin kuin käytännössä, jos mietitään vuonna 2025, niin 4/5 kuluttajasta sanoo, että heidän pitää luottaa ensin siihen palvelun tuottajaan ennen kuin he tekevät tilauksen tai ostoksen missä tahansa tilanteessa. Sitten taas kun katsotaan, että 90 ihmisestä taas lukee asiakaspalautteita ennen kuin ne tekee ostoksen, 3/5 on jopa valmiita matkustamaan huomattavasti pidemmälle tai ostamaan kalliimmalla, jos asiakaspalaute on kiitettävää. Ja sitten taas 2/3 kuluttajasta ostaa tuotteen palvelun, niin jos he näkevät siitä kuvia, videoita, jotain muuta muilta kuluttajilta, eli käytännössä nyt puhutaan vähän siitä, että niin kuin miten ihmiset kokevat teidän palvelun. Eli jos sanotaan, olette vaikka matkailualalla töissä, pidätte hotellia, niin jos siellä on paljon niitä ihmisten ottamia kuvia, että hei, täällä on tosi huikea aamupala, niin ihmiset saattaa sitäkin kautta ostaa sen. Ja sitten taas 90 ihmisestä välttää ostamasta palveluita, jos se asiakaspalaute on 1 tai 2 tähteä 5 Google-näkyvyydessä. Ja tavallaan kun nyt puhutaan siitä johdonmukaisuudesta viestinnässä, niin johdonmukainen viestintähän takaa sen, että se sama viesti välittyy kaikissa kanavissa. Eli tämähän luo sitä uskottavuutta ja auttaa asiakkaita luottamaan siihen, että käytännössä toimitte vastuullisesti jokaisessa kohtaamisessa. Ja myös se, että jos teillä on useita toimipisteitä, sanotaan, että jos on hotelliketju vaikka, niin palvelulupaushan pitäisi olla kaikissa pisteissä sama. Että tätä voi myös ajatella silleen, että pienetkin tekijät voi tehdä sitä esim. Jos tekee vaikka toiminimellä elämysmatkoja, niin miten sitä viestitään esim. TikTokissa, Facebookissa, LinkedInissä, että onko se yhtenäistä siellä ja onko se johdonmukaista. Sitten taas, että vähän niin kuin jos mietitään, että mitä he vastuullinen viestintä sitten meinaa matkailualalla, on oikeasti totuudenmukainen viestintä. Että totuudenmukainen viestintähän on vastuullista viestintää. Eli teidän tulisi välttää sitä liioittelua ja antaa niille asiakkaille sitä totuudenmukaista tietoa, jotta se luottamus säilyy. Ja asiakkaat kokisi sen jälkeen saavansa oikean kuvan teidän palvelusta. Et miten tämä sitten niin kuin näkyy, niin nettisivut, some ja asiakaspalvelun tekstit, puheet ja lupaukset ohjaa niitä teidän asiakkaita tekee niitä päätöksiä. Matkailualallahan siis käytännössä se meinaa, että se ostaa tai niin kuin asiakas ostaa teidän palveluita. Mitä se sitten on se läpinäkyvyys siinä? Eli läpinäkyvyyshän on käytännössä sitä avoimuutta, tiedon jakamista ja lupausten pitämistä. Matkailualallahan se on kaikista kauheinta, eli asiakkaathan kaikista julmimpia laittaa niitä negatiivisia kommentteja ja palautteita. Eli he odottaa kuitenkin kovasti keskustelua teidän kanssa ja kokee, että pitää saada haasteita ja odottaa sitten mahdollisesti jotain hyvityksiä, jos ei ole onnistuttu siinä lupauksessa. Eli käytännössä tuodaan sitä, että pidetään niistä lupauksistakin kiinni. No sitten taas olen itse miettinyt tätä pidemmän aikaa, eli siis käytännössä 5 pääpistettä tähän viestintään, mitkä auttaa oikeastaan mihin tahansa niin kuin toimintaan, on se sitten liiketalous tai
puhutaan vaikka pienestä kaupasta tai putiikista, niin ensimmäinen pääpistehän on kuitenkin se, että se luottamus syntyy, kun viestitään sillä omalla äänellä. Eli käytännössä, jos mietitään nykypäivän niin kuin teknologioita, niin nykyisin näkyy todella paljon sitä tekoälymainosta ja kaikkea muuta. Eli käytännössä se aito ja lämmin ja inhimillinen sävy vetoaa huomattavasti enemmän kuin ne täydelliset mainoskuvat ja tekoälyn teksti. Sitten kun toinen pääpiste on ehkä se digitaalinen maine, eli digitaalinen mainehan muodostuu siitä, että miten te vastaatte käyttäjien kysymyksiin ja palautteisiin, jopa niihin negatiivisiin. Eli käytännössä asiallinen ja empaattinen vastaushan voi kääntää sen negatiivisen todella positiiviseksi. Kolmantena ehkä sitten voidaan käyttää niin kuin kuvia ja tekstejä, eli mitä ne kuvat ja tekstit, niin kuin, millaisia oletuksia ja odotuksia ne luo. Kun todellisuus vastaa siihen viestintään, niin asiakas kokee tulleensa kohdelluksi aidosti. Eli liioittelu heikentää käytännössä sitä luottamusta niin kuin todella nopeasti. Neljäs kohta on ehkä semmoinen pääpiste niin kuin myös, missä että oikeastaan kysytään näinpä, että kuinka moni teistä on huomannut semmoisen mainoksen, että asiakkaat valitsivat meidät, koska meillä asiakastyytyväisyys on ykkösasia, tai joku vastaavanlainen. Eli tämä on nyt ihan semmoista vähän vapaamuotoisempaa keskustelua, että kuinka monelle tulee semmoinen mainos mieleen jostain. Kovin on hiljasta. Eli käytännössä se, että kun jakaa niiden asiakkaiden kokemuksia ja palautteita ja tuntemuksia, niin sehän osoittaa käytännössä, että te kuuntelette teidän yleisöä. Se tuo sen tietynlaisen tunnelman siihen, että hetkinen, että hei, tuollahan kohdellaan asiakasta hyvin. Esim. Monesti autokauppojen mainoksissa näkyy tämmöistä. Sitten kun katsotaan se ihan viimeinen pääpiste, minkä tuon tässä esille, niin se on se luottamus syntyy tosiaan teoista eikä sanoista. Eli jos mainostatte esimerkiksi, että buffetissa käytetään paikallista lihaa, niin käytännössä ette voi tilata Saksasta kanaa. Eli asiakkaanne saattaa oikeasti tulla teille tietyn lupauksen takia, ja se voi olla pienikin asia. Ja tästä niin kuin näkyy nykypäivänä, jos ihmiset käytätte Volttia tai jotain muuta, niin siellähän lukee, että mistä heidän tuottama kana tai liha on tullut. Eli huomasin viime viikolla Vantaalla ollessani, että nepalilaisessa paikassa käytettiin tosiaan taimaalaista kanaa ja sitten tosiaan lammas tilattiin Uudesta-Seelannista. Ihmettelin itse, että miksi kana pitää tilata Suomessa Taimaasta asti, että eikö sitä saa Suomesta halvemmalla, mutta nämä on kysymyksiä, mihin kannattaa aina vähän miettiä. Mites nyt ehkä vähän kysymyksenä, että kuinka moni teistä pystyy itse vaikuttaa Google-näkyvyyteen tai sanotaan, tiedättekö, miten teidän asiakkaat löytää teidät? Hei, tässä voidaan tehdä myös sillä, että jos ei uskalla puhua, niin painakaa ihan käden kuvaa, eli nosta käsi ylös, jos itse tiedät, kuinka hyvin asiakkaat löytävät sinut tai mitä kautta. Asiakkailta monesti kysytään, että mitä kautta ne tulee meille. Joo. Ja myös katsotaan Google noita, että mikä ne on ne hakuprosentit. Joo. Sopiiko kysyä, että minkä tasosta se on yleisesti, kun on kysytty sitä, että no niin, sieltä tulikin jo hyvin, että hakukoneoptimointi on käynnissä, mutta siis käytännössä jos kysyn ihan, että kuinka paljon ihmiset tulee teille Googlen kautta? No se riippuu tosi paljon tuotteista, että siinä on, kun on niin paljon palveluita erilaisia, niin tietyt tulee suoraan Googlen kautta, tietyt palvelut ja osa tulee sitten somen kautta. Että siinä on vähän, sanotaanko, että vaikka puolet ja puolet, some ja Googlea. Joo. Eli tässä niin kuin käytännössä, kun sitä mietitään, että ihminen, joka suunnittelee matkaansa vaikkapa nyt sitten Hyvinkäällä, niin kuin tässä kuvassa näkyy, niin monesti niin kuin hänenhän pitää yöpyä siellä, joten oletettavasti hänen pitää saada se hotelli vaikkapa. Eli vaikka löytyy Booking.com ja Hotels.com ja muitakin appeja, niin käytännössä itsekin teen sitä, että mä laitan Googleen ihan vaan, että hotelli Hyvinkää. Ja tässä kohtaa just tavallaan, että ensimmäisenä kun tuli ne 3 vaihtoehtoa, niin itsehän olen semmoinen ihminen, että en voi ostaa palvelua, jos ei siinä ole 4 tähteä. Olen huomannut, että viihdyn huomattavasti enemmän niissä, missä on yli 4 tähteä. Tässä kohtaahan huomataankin, että hotelli Sveitsi on huomattavasti kalliimpi kuin nämä muut. Eli siinä mielin tosiaan olen itse valmis maksamaan tuon alkaen 299 kun alkaen 100, jossa on palvelua, mistä itse koen, että se voi olla laadukkaampaa tai mukavampaa. Mutta sitten taas se nettisivujen valheellinen sisältö, eli kun tuossa tosiaan en tiedä, onko joku teistä hotelli Sveitsissä töissä, tämä on ihan satunnainen, eli en tunne teidän taustoja yhtään. Eli
käytännössä tein ihan saman, minkä tekisin itse asiakkaana, eli googletin haluamani palvelun, eli se oli se Hotelli Sveitsi, jonka jälkeen menin tutkimaan, mitä muut asiakkaat kommentoi. Eli täältä sitten, kun kattelin ihan tosiaan vähän aikaa niitä kommentteja eteenpäin, niin täältä tuli alle 5 kuukautta sitten oli laitettu ihan niin kuin tämmöinen kommentti, että invahuoneessa olikin kynnys, jota ei voi ylittää. Myöskään henkilö ei pystynyt tuolin kanssa kääntymään vessassa, eikä sinne päässyt edes yksin. Hän ei myöskään päässyt suihkuun, koska hänelle ei saatu 5 päivässä edes tuotua suihkuun tuolia. Sitten kävin kuitenkin vähän tutkimassa, mitä tämä Hotelli Sveitsin nettisivu on, jossa on kokonainen sivu tehty ihan täysin esteettömyydestä, mikä oli todella mielenkiintoinen, että siellä löytyy isosti mainittuna se, että miten se on esteetön ja miten se tapahtuu. Eli käytännössä nyt ehkä voitaisiin tuoda semmoinen kysymys, että millaista tai mitä mietteitä tämä nostaa niin kuin yleisesti teissä tällä hetkellä? Eli kun puhutaan siitä, että on tosiaan esteettömästi luvattu hotellihuone, niin asiakas ei päässytkään esteettömään huoneeseen, niin onko tässä semmoista, että millaisia ajatuksia tämä nostattaa teissä? Eli käytännössä kun se nettisivu on tehty niin sanotusti valheellisilla sisällöillä. Ihan vapaata kommenttia. Eihän se hyvää mainosta ole, ja tuo sana leviää nopeasti noiden käyttäjien tietoisuudessa, kun ne käyttää niin kuin kertoo tästä asiasta eteenpäin, niin valitettavasti tuo sana menee nopeasti eteenpäin. Kyllä. Ja tuossa kun tavallaan, mitä olisit itse voinut tehdä tässä tilanteessa nyt sitten toisin? Jos sanotaan, että olisit itse vaikka Hotelli Sveitsissä töissä asiakaspalvelussa, niin mikä olisi kohtuullisin asia tässä kohtaa tehdä? Ihan vapaasti keskustelua. Tai oikeastaan hei, kysytään näin päin, että jos olisitte itse samassa asemassa tai tilanteessa kuin tämä asiakas tässä, niin uskaltaisitteko itse ottaa hotellihuonetta, jos olisitte samassa tai niin kuin lukenut tämän kommentin ensin? Eli vaikka olisitte katsonut, että haluatte Hotelli Sveitsiin ja siellä lukee, että esteettömyys on niin kuin olemassa, niin kun te näette tämän kommentin, niin ottaisitteko huoneen Hotelli Sveitsistä? En. En No ottaisi. sanotaan näin, että kyllä mä nyt rupesin miettimään asiaa, että kun vanhemmat on menossa jouluksi sinne ja pitäisi olla se esteetön huone. Kyllä. Että mitenköhän tässä nyt mahtaa käydä. Eli tässä on just semmoinen, niin kuin, että tässäkin vastaus on omistajalta, että hei, aletaan selvittelemään asiaa, niin mikä on selvitetään asiaa. Eli toi oli hyvä pointti, että jos on vanhemmat menossa, niin se kannattaa nyt tässä kohtaa vielä soittaa, että onhan tämä oikeasti näin. Eli käytännössä vaikka siellä on laitettu, että hei, kehitetään asiaa, hoidetaan homma ja tehdään, että se palvelee jatkossa esteettömästi, mutta sitähän käytännössä just ei voi kukaan tietää niin kuin ennen kuin sinne menee. Jos ja kun se on niin kuin se vastuullinen viestintä on tätä tasoa, eli itse en usko tuossa kohtaa asiakaspalvelun henkilöä, joka sanoo, että hoidetaan asia, koska he ovat itse mainostaneet jo tätä. Eli käytännössä siinä kohtaa kannattaa aina miettiä sitä, että mikä se tilanne on. Ja tosiaan nyt kun sitten vähän päästiin sinne nettisivujen ja sosiaalisen median maailmaan, niin käytännössä siis matkailualallahan some ja nettisivut, niin sehän on semmoinen täydellinen julkinen näyttämö oikein. Eli nettinäkyvyys ja vastuullisuus meinaa niin kuin käyttäjäystävällisyyttä, saavutettavuutta ja läpinäkyviä sisältöjä. Lupaukset ja kuvathan totta kai pitäisi vastata sitä todellisuutta ja viestinnässä joutuu miettimään sitä aitoutta, eettisyyttä ja kuvavalintoja. Tietenkin myös sitä kieltä, millä halutaan niin kuin viestiä asiakkaille. Eli somessahan tämä kuitenkin siis on iso asia siihen nähden, että kun kohdeyleisö saattaa kommentoida niitä kuvia. Eli mun mielestä on hyvä ehkä käydä tässä kohtaa semmoinen muutamanlainen niin kuin ihan case-tapaus ja miettiä semmoisia niin kuin yhdessä, että mitä nämä vaikuttaa. Eli kuinka monelle tämä Oomen Hotels on tuttu? Elina tietää Oomen Hotelsin kyllä. Eli Oomen Hotels on tosiaan suhteellisen uusi ilmiö Suomessa. Eli täällä tosiaan hotellihuoneiden koko on ihan oikeasti siis, että sinne mahtuu se sänky ja siellä ei oikeasti mahdu kääntymään. Mä laitan tuosta ihan videon päälle ja katsotaan tämmöinen pikainen klippi siitä.
Eli tosiaan hotellihuone mainostetaan pieni hotellihuone 39 ekeä alkaen. Eli tässä tosiaan kun mietitään, niin he tuovat sen esille joka paikassa somessa, ihan nettisivuilla. Ja siellä vähän niin kuin viestitään sitä, että hei, meillä on Suomen pienimmät huoneet, kaikille mahdollinen edullinen hinta. Ja pääsääntöisesti se asiakaspalaute onkin 4,5/5 tuolla Googlessa. Mutta sitten kun katsoo, niin sieltä löytyy kuitenkin asiakkaita, jotka on antanut ihan lokakuussa 2025 palautteen, että huoneet ovat pieniä, ahtaita ja ei ole ollut kuin käytännössä sänky. Eli tässä kun mietitään sitä niin kuin tilannetta, että mitä voi tehdä toisin, eli käytännössä siellä on kuitenkin se niin kuin tuotu esille jo, että huoneessa ei todellakaan ole muuta kuin sänky, niin se ei silti aina kaikkien asiakkaiden kohdalla piisaa. Sitten jos jatketaan sitä jatka vaan, anteeksi. Anteeksi. Pitikö tässä näkyy joku video? Eikö se näkynyt siinä se video? Ei ainakaan mulle näkynyt. Tänne näkyy ainakin äsken. Joo, se oli ihan semmoinen 20-30 sekunnin klippi, missä vaan avattiin niin sanotusti hotellihuoneen ovi, mistä näkyy sänky, ja sitten siellä oli vähän ledivaloa taustalla, eli se oli tosi lyhkäinen klippi. Okei. No, se jäi nyt jostain syystä sitten näkymättä täällä mun ruudulla, mutta... Joo, eli tosiaan jos haluaa sen vilkaista, niin tämä löytyy ihan YouTubesta, kun laittaa Uumen Hotels, niin sieltä löytyy heidän 30 sekunnin esittelyvideo. Voin laittaa sen tuohon keskustelut-chattiin vielä tuossa myöhemmin. Mutta tavallaan jos jatketaan sitä hotelliteemaa, niin mä valitsin tähän ihan niin kuin Hämeenlinnan keskustasta löytyy tämmöinen Hotelli Emilia. Eli Hotelli Emiliahan ei kuulu hotelliketjuihin ja vasemmalla puolella tuodaan esiin heidän Instatili. Pahoittelut siitä, että siinä on musta tausta, kun itse käytän henkilökohtaisesti mustaa taustaa siinä. Eli kun mietitään, niin he hyödyntää hyvin niin kuin kuvissaan ja kaikessa viestinnässään semmoista yhtenäistämistä heidän sävymaailmaan ja logoihin. Eli käytännössä oikealla kuvalla tai oikealla puolella kun katsotaan, niin siellä on Facebook-postaus ihan Hotelli Emilian klubista, jossa on pikkujoulusesonki alkamassa, niin siinä kohtaahan on jouduttu vähän miettimään, että kaunoteksti liilalla niin kuin hotelliteemalla ei välttämättä sovi sinne yöklubiin, niin se on ainoa, missä kohtaa on tuotu tietynlaista, vähän toisenlaista niin kuin visuaalista maailmaa, mutta muuten tosiaan heidän niin kuin tämmöinen somemaailmansa elää hyvin pitkälti samassa, missä heidän nettisivunsa. Eli käytännössä tuossa kun puhutaan siitä, että etusivu on tehty käyttäjäystävälliseksi ilman liikkuvia osia. Ja tässä kun aikaisemmin justiinsa puhuttiin siitä, että ihminen on todennäköisesti tehnyt sen taustatutkimuksen ja tutkinut Googlesta, että hei, millainen hotelli tämä on, niin käytännössä tässähän etusivu antaa nyt sen täydellisen mahdollisuuden. Eli päätetään se, että milloin saavutaan ja milloin lähdetään, montako ihmistä, onko lapsia. Ja sitten kuitenkin sieltä löytyy ylhäältä infoa ja sieltä löytyy sitten taas sama esteettömyyssivusto, missä olikin hyvin mainittu, että hotelli ei ole täysin esteetön, mutta siellä on kuitenkin silleen, että tiettyjen niin kuin ehtojen avulla se saadaan sopimaan kaikille. Eli siellä oli sitten esteetön kulku oli toisesta tilasta hotelliin ja se oli vain tiettyinä kellonaikoina auki. Eli käytännössä niin sanotusti ollaan tuotu se niin kuin esteettömyys sinne hyvin selostettuna, että mitä pitää tapahtua, ja lopussa oli vielä, että hei, soittakaa meille, jos on joku tilanne. Sitten kun taas puhutaan siitä vähän niin kuin Googlen vaikutuksesta yleisesti viestintään, niin kuinka moni oikeasti googlettaa puhelimella tai tietokoneella tekemistä sieltä kohteesta, mihin matkustaa? Eli ihan kysyn, että kun olette viimeisen vuoden 2 aikana matkustanut johonkin, niin googletatteko ikinä sitä, että mitä sieltä löytyy tekemistä kohdekaupungista? Kyllä. No kyllähän sitä nyt tietenkin googlettaa. Miten se nyt tuli? Joo. Onko ikinä tullut semmoista tilannetta, olisi joutunut pettyä niihin tuloksiin tai paikkoihin, mitä on käynyt? Eli onko ikinä tullut semmoista niin kuin tunnetta, että pettyy johonkin nähtävyyteen tai semmoiseen tilanteeseen, että on katsonut, että hei, okei, täältä löytyy seikkailu Sveitsi tai Suomiehen luontopolku, niin tämmöinen kokemus, kun tuolla näkyy hyvin, näissä on 4-5 tähteä annettu hyvin paljon, mutta sitten siellä on Valvilan tehdasmuseo on 3,8, niin kuinka usein olette itse pettyneet johonkin tämmöiseen palveluun? No ei ainakaan Suomessa ollessa, mutta ulkomailla on kyllä joutunut pettymään. Joo.
Eli käytännössä näissähän on semmoinen, että niin kuin Googlen palautteitahan pystyy nykypäivänä myös ostamaan tietynlaisilla boteilla, eli käytännössä osa noista kommenteista ei välttämättä ole aitoja, eli niitäkin kannattaa välillä vähän katsoa, mitä siellä on, että jos samalta ajanjaksolta löytyy vaikkapa viikon sisältä noin 100 kommenttia, niin siinä voi vähän niin kuin miettiä, että hetkinen, että miten yhtäkkiä on 100 ihmistä antanut palautetta. Totta kai se on mahdollista, mutta jos ne on kaikki aina 5 tähden palautteita ja kommentit on vaan, että ok, niin tämähän on semmoinen, että se ei välttämättä ole sitä vastuullista viestintää, että ostetaan niin sanotusti palvelusta tykkäyksiä. Siellä on käsi pystyssä, onko kommentti? No joo, mua rupesi kiinnostaa ihan siis tälleen off the topic. Mutta tuossa on toi Valvillan tehdasmuseo tosiaan, niin onko toi miten tuore kuva? Siis tämä on ihan otettu viikko sitten Googlesta tähän esitykseen, eli laitoin ihan vaan nähtävyydet Hyvinkäältä. Okei, koska toihan nyt ei varsinaisesti kuvaa sitä museota. Niin, kyllä. Eli siis tässä niin tullaan just... mietin, että mistä toi kuva tavallaan on sinne hypännyt. Tuossahan on nyt ihan selkeästi Stillfestin toi banneri tuossa portilla. Että... Eli nämä on käytännössä niin kuin sanotaan, että tehdasmuseo on itse päättänyt kuvan, mikä heillä näkyy, niin tämä on just sitä osittain sitä niin kuin näkyvyyttä ja just sitä aitoutta. Eli tämä oli tosiaan viikko sitten otettu nähtävyydet Hyvinkää kommentilla, niin tämä tuli Googlesta esille. No olipa hyvä, otanpa yhteyttä sitten museoon, että tarkistavat nyt tämän kuvamateriaalinsa. Joo, eli tämä on just sitä, niin kuin, mitä niin kuin itse tykkään, että nyt käydään vähän niin kuin aiheen teemoilta. On hyvä, että täältä löytyykin näitä heti täkyjä tähän. Eli käytännössä niin kuin se viestintä tai sen puutehan matkailualan isoimpia haasteita, mikä tuli selkeästi justiinsa esille. Eli käytännössä sehän voi ohjata asiakkaita jopa vastuullisiin valintoihin tai lisätä tietoisuutta alueesta ja siihen liittyvistä teemoista. Esim. Sanotaan, että jos vaikka just sillä hotellilla ei ole sitä omaa illallispaikkaa, niin he voivat vaikka mainostaa sitten paikallista pihvipaikkaa tai vaihtoehtoisesti jotain kasvispitoista, jos halutaan ohjata asiakkaita vegaanisiin vaihtoehtoihin. Esim. Kuten just tosiaan se edellinen Google-haku näytti, niin sieltä löytyy Hyvinkäältä museoita, luontopolkuja ja Sveitsi. Eli tässä kun niinku spekuloidaan sitä, että olisinko itse mennyt ehkä välttämättä tuonne museoon, kun katson tuota kuvaa, niin en todennäköisesti. Eli toi on ihan hyvä ottaakin noista silleen välillä aina tutkia sitä omaa toimintaa ihan Googlen kautta ja sosiaalisen median kautta ja vähän penkoa sitä, että hei, mitä se niinku meinaa. Ja tavallaan nyt tullaankin sitten siihen, että niinku mihin se viestintä on menossa, eli niinku tullaan siihen, että tavallaan sehän on nykyisin näkyy jo jopa politiikassa, eli käytännössä poliittinen kannanotto, että lähdetään X:stä, koska ei tueta Elon Muskin ajatusmaailmaa. Eli siis tämähän on just semmoista tietynlaista vahvistuvaa ilmiötä, niin kun, että miten ne kanavat alkaa muuttua niin kuin enemmän sen niin kuin kohdeyhtiön tai kohdeyleisön mukaan. Eli käytännössä jos itsekin koette, että hei, meidän hotellissa vaikka tai meidän museossa ei haluta tukea Elon Muskia, niin tämähän on hyvä mainoskikkakin itsessään, että hei, vedetään itsemme pois tuolta viestipalvelu X:stä ja kehitetään sitten jotain muuta. Mitä muuta tämmöistä, niin kuin, oletteko ikinä miettinyt siis yleisesti tätä viestintää niin kuin nykypäivänä, että kun puhutaan ihan mainoksista, niin mitä teillä tulee ensimmäisenä mieleen, joku hyvä mainos vaikkapa? Tuleeko kellekään mitään mainosta mieleen, vai käyttääkö kaikki adblockia, ettei mainoksia näy? Kovin on hiljaista. Eli mennään tosiaan, Valko on suomalainen kuulokevalmistaja, ja tässä on hyvin tuotu heidän omat mainokset esiin, eli tämä on heidän tapa vastuulliseen viestintään. Laitan tuosta vielä tosiaan keskusteluun sitten linkkejä vähän heidänkin tavasta, eli he istuttavat aina puun jokaista kuuloketta kohden, mikä on heiltä ostettu, ja siinäkin mainitaan se, että ei haluta oikeasti istuttaa näitä, mutta istutetaan sen takia, että se on vaan vastuullinen teko, eli siitäkin on tehty yksi iso vitsi. Sitten taas kun katsotaan Dick Johnson nettikauppa, mikä myy miesten tuotteita, Dick Johnson on lähtöisin tosiaan kampaamopuolelta, niin tässä näkyy hyvin, miten Sokos on ottanut heidän kopin, eli Sokoshan mainostaa itsensä
totta kai kun on S-ketju kyseessä, niin ei voi mainostaa ihan samalla lailla kuin Dick Johnson, mikä näkyykin tässä vasemmalla puolella, että he etsivät itselleen nettikauppa vastaavaa, missä videossa sitten mies on vähän pukeisesti pumppaamassa samalla, kun häneltä tehdään työhaastattelua, kun taas Sokos mainostaa sitten tosi niin kuin kevyesti tätä niin kuin Dick Johnsonin tuotteita. Ja Dick Johnson on mielestäni semmoinen hauska, että heiltä tulee ihan oikeasti sähköpostiin just tämän tyyppistä, että olemme joutuneet konkkaan, mutta sitten sieltä tuleekin viesti, että hetkinen, et ole hetken aikaa käynyt meillä ostoksilla, eli tehdäänkö tässä kohtaa jonkunnäköistä niin kuin kauppaa, tai että onko tämä sitten sitä vastuullista niin kuin viestimistä, että mainostetaan, että hei, liiketoiminta loppuu, mutta sitten sieltä tuleekin ihan kysely, että mitä laitetaan tilaukseen. Eli tuossa oli niin kuin pääidea siitä, että niin kuin mitä se digitaalinen viestintä oli, ja nyt me oikeastaan, kun mulla oli tässä niin kuin siis se ihan idea, että päästään valitsemaan tai valitsette yhdessä, että haluatteko oppia jotain hakukoneen näkyvyydestä tai visuaalisesta ilmeestä niin kuin somemaailmassa. Vähän voitaisiin sitten yhdessä demota noita ohjelmia, mitä voidaan käyttää nykypäivänä. Eli nyt voi ihan, sanotaan, jos ei ole mikki käytössä, niin voi laittaa keskusteluun ihan vaikka tuonne chatin puolelle, että joko visuaalinen ilme tai hakukoneen näkyvyys, niin aletaan käymään vähän noita ohjelmia yhdessä läpi. Hakukoneen näkyvyys. Joo. Visuaalinen ilme. Joo. Eli siellä on hyvin puoliksi ja puoliksi, eli käytännössä voitaisiin ottaa vaikka ihan sitten semmoinen, että demotaan nyt sitten kaikkia vähän sen ylä, että tämmöisen kun on kysynyt tässä kohtaa, niin monet sanoo, että ne haluaa nimenomaan sitä hakukoneen näkyvyyttä, että visuaalinen ilme on vaikea sen takia, että monella saattaa olla ketju, mikä päättää itse sen visuaalisen ilmeen, mutta käydään molempia. Eli mä laitan tuosta ihan kohta näytejaon päälle, mutta eka voitaisiin vähän vielä keskustella tosiaan siitä, että mitä mielteitä yleisesti ottaen tuo viestintä teissä nostattaa? Eli nyt ihan semmoista vapaata keskustelua. Eli me saatiin hyvin keskustelua aikaiseksi siitä hotelli Sveitsistä, mikä oli esteettömyyden kannalta ja vähän ehkä ongelma, niin mitä muuta tulee mieleen? No jos mä aloittelen täältä, niin Joo. mun mielestä viestintä on siis siinä mielessä vähän vaikea laji, että pitäisi kuitenkin kehittää niin kuin sille omalle yritykselle sellainen oma ääni, ja mikä se sitten niin kuin tulisi olemaan, mikä vaikuttaisi sitten myös niihin asiakkaisiin niin paljon, että ne kiinnostuisi sinusta ja olisi siellä somessa mukana ja tulisi sitä vuorovaikutusta, niin tämä on niin kuin semmoinen asia, minkä kanssa mä kamppailen. Joo. Sopiiko kysyä, missä tai millainen kohdeyleisö sulla on? Mä voin oikeastaan ihan suoraan sanoa, että mä olen Hyvinkään villatehtaalla töissä ja yhteisön managerina tässä toimii, ja mun hommiin kuuluisi niin kuin houkutella meille toimistohotelliin vuokralaisia. Joo. Ja tokihan meillä nyt on tässä muitakin vuokralaisia, harrastusryhmiä ja taiteilijoita ja kaikkea tällaista näin, mutta niin se pääidea olisi kuitenkin saada toimistohotelli täyteen asiakkaita. Tavallaan, että mikä se on niin kuin sitten kulma, millä lähtisi siihen sellaiseen asiakkaiden houkutteluun. Et toki kuvilla, joo, voin ottaa kuvat ja videot meidän tiloista ja kehua hirveästi meidän palveluita ja tällaista näin, mutta onko se sitten loppujen lopuksi kuitenkaan sellainen, mikä sitten houkuttelee? Sanotaan, että ehkä niin kuin kannattaa miettiä, että kyllähän se aina houkuttelee, eli kohdeyleisö on olemassa, ja siis sanotaan, että palvelu on kuitenkin kysyttyä, eli tuossa on ehkä se, onko teillä sosiaalisessa mediassa mainoskampanjoita ikinä menossa, käytättekö jotain Google-mainontaa, onko mitään tämän tyyppistä? No joo, meillä on somessa kyllä aika ajoin kampanjoita, ja nyt voisi sanoa, että ihan ilahduttavasti on niin kuin porukkaa sitten tullut kyselemäänkin niin kuin tiloja. Joo.
Google-mainonnassa meillä oli yhden yhteistyökumppanin kanssa kokeilu, että onko siitä mitään iloa, mutta sitten tullut ihan niin suurta vaikutusta. Että tavallaan mä näkisin, että toi some olisi niin kuin ehkä se kanava, missä niin kuin me näytään kaikista parhaiten. Joo. Tuossa sanotaan, että sosiaalinen media on just semmoinen, eli käytännössä kun tietää sen kohdeyleisö, niin siitähän päästään jo hyvin vaikuttaa siihen, että mikä some on se oikea alusta. Esim. Itse en tiedä TikTokista niin paljon, eli olen jäänyt sen tähän niin kuin väliin TikTokin, mutta sitten sanotaan, että todennäköisesti teidänkin asiakaskunta todennäköisesti voisi löytyä sieltä LinkedInistä, eikö näin? No joo, LinkedIn on silleen, no se on jäänyt pikkusen vähemmälle tuossa, että enemmän on tehnyt sitä sisältöä tuonne Facebookin ja Instagramin puoleen. Joo. TikTokiin sitä sisältöä on turha laittaa, kun meillä ei ole semmoista henkilökuntaa tässä, ketä haluaisivat siellä sitten esiintyä. Joo. Ja itse en niin kuin koe, että se olisi oikeastaan niin kuin mun päätyö oikeastaan, että sehän vie niin kuin ihan mukanaan sitten toi TikTok, jos sitä lähtee vääntämään. Kyllä. Mutta siis LinkedIn olisi ehkä niin kuin se alusta, mihin pitäisi panostaa, mutta mä koen sen aika vaikeaksi alustaksi toimia. LinkedIn olisi ehkä enemmän semmoinen, niin kuin tämä on ehkä niin kuin osittainen vinkki, eli hankkia niitä asiakkaita, sanotaan vaikka 50 kilsan säteeltä, eli Hämeenlinnasta on lyhkäinen matka Hyvinkäälle samoin kuin Helsingistä. Eli sieltä poimia niitä ihmisiä, jotka tekee osittain etätyötä, niin ehkä niin kuin kysellä heidän kautta, että kiinnostaisiko heitä lähteä mukaan tämmöiseen, että tulisi ihan poikkeatteilla, jotka on niin kuin aktiivisia siellä LinkedInissä, että jos saisi semmoisen yhteistyö niin kuin homman sieltä tehtyä vaikkapa. Eli käytännössä tuommoinen joku tietty henkilö saattaa näkyä noin 100 000 ihmiselle LinkedInissä, eli sitten saa sitä omaa näkyvyyttä sinne, että hetkinen, että täällä oli tosi huikeat tilat, että käytännössä just se, mitä käytiin tuossa aikaisemmin läpi, että ihmiset elää niiden muiden suosituksien ja kuvien mukana, eli se tuo sitä tietynlaista niin kuin, näkyvyyttä sinne. Mites muut? Onko muilla tähän mietteitä? Kovin hiljasta. Eli tosiaan ajattelin, että nyt kun käydään sitten vähän niitä työkaluja silleen, että käydään kaikkia noita läpi, mitä olin tuohon vähän miettinyt, että otetaan silleen niin sanotusti aina 10 minuuttia kautta työkalu ja keskeyttäkää aina, kun haluatte kysellä jotain tai haluatte lisätietoa tai jotain ehdotuksia, ihan vapaasti saa kyllä sitten keskeyttää. Niin laitan tuosta näytejaon päälle. Eli aloitetaan ihan käytännössä siitä, että mikä on se nettisivu ja miten sinne ihmiset löytävät. Eli mä laitan tuohon tosiaan kohta sitten keskusteluun aina työkalun linkin, mitä voi käyttää. Tällä hetkellä itsellä on tosiaan tässä ihan ilmainen kokeilujakso ollut käytössä, eli tämmöisellä työkalulla päästään sitten katsomaan sitä, että kuinka hyvin se nettisivu näkyy, kuinka paljon siellä on kävijöitä, miten ihmiset käyttää. Esimerkiksi niin kuin tässä on otettu kiasma.fi. Sitä tutkitaan, niin tietokoneella ihmiset käy siellä, sanotaan, että toihan nyt niin kuin pystytään päättelemäänkin, että 1/5 käyttää Kiasman sivua tietokoneella. Ja käytännössä kuukaudessa on noin 40 000 kävijää siellä sivustolla. Täältä näkee hyvin, että kuinka paljon se on kasvanut niin kuin edelliseen kuukauteen nähden, kuinka kauan suunnilleen sivustolla olo kestää. Eli siinä tosiaan, kun katsotaan sitä vähän niin kuin, että kuinka monta sivua siellä ihminen käy, niin se on noin 3. Eli 10 sekuntia kautta sivu. Se on aika vähän siinä kohtaa, jos etsitään tietoa tai halutaan tutkia. Ja noin puolet näistä kävijöistä hyppää heti sivustolta pois, kun he ovat päässeet sivustolle sisään. Ja tässä kun katsotaan vähän, niin pystytään näkemään, eli Kiasmalla on se 40 000 kävijää kuukaudessa. Designmuseum.fi, niin siellä on vain 2000 kävijää kuukaudessa. No sitten Atheneum hyppää vähän Kiasman ylitte. Eli tämmöinen työkalu on tosi hyvä siihen, kun halutaan tietää enemmän sitä, että mistä ne meidän asiakkaat tulee sinne meidän nettisivulle, mitä voitaisiin tehdä toisin. Esim. Sanotaan, että joku nettikauppa on ehkä hyvä semmoinen malli, että kuinka kauan nettikaupan kohdalla käytetään aikaa. Jos se on 37 sekuntia, niin kaikki pystyy päättelemään, että hetkinen, eihän siinä ajassa pysty edes tekemään ostoksia. Ja tosiaan
suosittelen ehdottomasti, jos tämmöiset asiat kiinnostaa, niin ottaa tämä maksullinen käyttöön. Tästä työkalusta laitan sen nyt tuohon chattiinkin vielä, niin kaikki saa sitten itsekin vähän sitä pengottua. Ja käytännössä se, että täältähän näkee sitten hyvin, että mistä se liikenne tulee. Esim. Tässä Kiasman sivulla niin sosiaalinen media tuo liikennettä sivustolle suhteellisen vähän, kun mietitään, että nykyaikana kuvat ja videot puhuvat todella paljon, eli olisiko ehkä TikTok jopa Kiasmalle semmoinen oikea niin kuin kohdeyleisö. Eli mielestäni sanotaan, Kiasma on ehkä LinkedInin kohdalla todella haastava, mutta just tosiaan Insta, Facebook ja TikTok voisi olla semmoisia, mistä kautta saadaan sitä liikennettä tänne sivustolle. Ja tosiaan, kuten mainitsinkin, niin kun on ilmainen koekäyttö, niin ei näe ihan kaikkia tietoja täältä. Eli maksullisena näkisi koko ajan, että onko täällä menossa jotain mainoksia, ja tätä kautta pystyy sitten katsomaan sitä, että niin kuin, mitä kaikkea muuta sieltä voi löytyä. Eli nyt kun tiedetään suunnilleen, että okei, meidän nettisivulla on näin paljon ihmisiä, niin on hyvä käydä sitten selvittää, että mitä ne ihmiset googlettaa. Eli tämä sivusto peoplealsoasking.com, eli kaikki tietävät sen Googlen kohdan, kun olet hakenut jotain, niin siihen tulee se, että mitä muut kysyvät, ja siihen tulee niitä tietynlaisia ehdotuksia. Eli käytännössä, jos täältä otetaan ihan Suomi, niin sanotaan, että halutaan matkustaa vaikka Helsinkiin, niin mitä tehdä Helsingissä? Niin käytännössä täältä tulee ne kaikki kysymykset, mitä siihen Googlen, niin kuin, mitä muut kysyvät. Eli käytännössä, jos me päästään niihin kysymyksiin sisään omalla nettisivulla tai vaikkapa sosiaalisen median tilillä, niin käytännössä siinä kohtaahan me saadaan sitä näkyvyyttä, koska monet klikkailee niitä huomattavan paljon, että näkyykö tämä muuten kuinka hyvin sinne teille? Hyvin näkyy. No niin. Hyvin näkyy. Eli käytännössä nyt kysyttiin, että mitä tehdä Helsingissä, niin sieltä tulee se kysymys, missä syödä halvalla Helsingissä. Eli nämä on niitä, mitä muut ihmiset ovat Googlelta kysynyt, ja sinne tulee tosiaan näitä vaihtoehtoja, että mitä helteellä kannattaa syödä. Niin täältä olisi hyvä poimia näitä tiettyjä lauseita, että mitä laittaa sinne oman nettisivun sisältöihin, eli niin sanotusti sitä hakukoneoptimointia. Eli käytännössä mitä tehdään Helsingissä, niin jossain kohtaa sieltä todellakin tulee, että montako palaa juustoa päivässä, tai mitä laihduttajan ei kannata syödä. Eli nämä on vähän semmoisia, että tietenkään näitä nyt ei ehkä välttämättä niin kuin matkailualalle kannata laittaa, että mitä alle 1-vuotias ei saa syödä, niistä nyt ei ole hyötyä, mutta ehdottomasti suosittelen kaikille vähän tämän työkalun käyttöä. Jaan taas tuosta tuon linkin, niin pystyy sitten kaikki itsekin kokeilemaan vaikkapa tätä. Eli se löytyy sieltä keskustelusta nyt. Siinä pääsee ilmaiseksi kokeilemaan 3 hakua päivässä, ja sitten tosiaan tämä toimii ihan silleen, että voi vetää eteenpäin, zoomailla, tai sitten ihan klikata tuosta, niin sitten se vaihtaa ihan sana tai hakukohteen siihen. Täältä tulee tosi paljon hyvää tietoa. Ja sitten kun mennään sinne ihan hakukoneen niin kuin asioihin, niin kuinka monelle hakukoneoptimointi on siis tuttua tai tietää käsitteen? Joo. Kuinka moni teistä on käyttänyt Google Adsia tai avainsanojen suunnittelijaa? Joo. Kuinka moni teistä pystyy itse vaikuttaa siihen teidän mainoskampanjaan vaikkapa? Joo. Eli tosiaan Google Ads tosiaan löytyy ihan työkaluna. Tänne pääsee henkilökohtaisella, eli niin kuin näkyykin, itse olen henkilökohtaisella Google-tilillä sisällä, niin täältähän voidaan katsoa esim. Mitä hakusanoja tietty hakulause sisältää, kuinka paljon se maksaa suunnilleen. Eli jos laitetaan tähän, että hotelli Helsinki, hotelli Hyvinkää, ja tähän pitää aina laittaa sitten pilkku, että se toimii taatusti hyvin. Niin tässä niin kun pystytään katsomaan, että hotelli Hyvinkää hakuja on suunnilleen 100-1000 kuukaudessa, mikä on huomattavan niin kun vähän, mutta sitten hotelli Helsinki on 10 000-100 000 kuukaudessa. Eli jos mietitään, että tänne tulee
ulkomailta ihminen yöpymään Helsinkiin, niin hotelli Hyvinkää voisi olla myös ihan hyvä vaihtoehto sinne, niin kuin, että päästä sillä hotelli Hyvinkää hakusanalla jollain tavalla mukaan sinne hotelli Helsinki hakuihin, koska Hyvinkäälle on loppupeleissä niin lyhkäinen ajomatka tai junamatka, että Helsingin sisällä saattaa mennä huomattavasti enemmän aikaa seikkailla, mutta totta kai siinä vähän ehkä se myös vaikuttaa, että tässäkin kohtaa niin kuin halvimmillaan klikkauksen hinta, eli jos käytätte sitä Googlen niin kuin maksullista mainostamista, eli laitatte vaikka hotelli Helsinki tai hotelli Hyvinkää sinne hakusanoihin tai mainokseen, niin aina jokaista klikkausta kohden se maksaa 42 senttiä halvimmillaan ja kalleimmillaan 1,40 melkeinpä. Eli käytännössä siinä kannattaa aina miettiä sitä, että minkä tyyppistä niin kuin hakusanaa käyttää. Esim. Tuossa nyt katsottiin vaan se, että kuinka paljon nuo tietyt hakusanat tuottavat niin kun, ja minkä hinta siinä on, mutta sitten nimenomaan löydä uusia avainsanoja. Eli avainsana-ideat ovat todella niin kun semmoinen, että täältä saa poimittua itselle hyviä vaihtoehtoja. Esim. Jos laitetaan tähän nyt, että hotelli Helsinki, niin täältä tulee sen jälkeen tosiaan kaikkia vaihtoehtoja, eli näitä, millä pystytään sitten poimimaan, että mitkä olisivat ne omat hakusanat, ja nähdään samalla se, että montako ihmistä käyttää niitä tiettyjä hakusanoja. Esim. Omenahotelli Helsinki on 1000–10 000. Sanotaan vaikka, että olisi Omenahotellin omistaja, vaan sanotaan, että olisi vaikka Scandic-hotelliketjun, niin te voitte mainostaa myös hakusanalla Omenahotelli Helsinki, niin todennäköisesti jo pääsette sinne Googlen top 5 sillä hetkellä, kun joku etsii sitä Omenahotelli Helsinkiä. Mutta totta kai nykypäivänä siis sanotaan, että monet eivät tykkää mainoksista eikä klikkaile mainoksia, joten suosittelen ehdottomasti sitä hakukoneoptimointia. Esim. Scandic Helsinki on tosiaan niin kuin hyvin haettu tällä hetkellä, ja tavallaan jos itse olisin Omenahotellin omistaja, niin laittaisin mainoksen kulkemaan ihan saman tien Scandic Helsinki nimellä, että saisin osan niistä mahdollisista asiakkaista itselleni. Eli se on nykypäivää, että monesti kilpailija käyttää sinun nimeäsi tai sinun palveluasi sillä, että he pääsevät sinun eteen. Ja käytännössä tavallaan nyt voitaisiin taas vähän kysellä, että tuleeko tästä mitään mietteitä? Onko avainsanojen suunnittelussa joku semmoinen, mitä haluaisitte kysellä? Oikeastaan haluaisin kommentoida nyt tuohon, että käyttää kilpailijan hakusanoja. Niin, miten eettistä se nyt sitten on? No tämähän on se nimenomaan, että tuon sen eettisen puolen tässä kohtaa niin kuin täysin, eli eihän siinä ole, se on asiakkaan päätös tehdä se valinta, eli käytännössä kun puhutaan siitä niin kuin viestinnästä, niin se on kuitenkin se nykypäivän muoto, eli käytännössä ainahan, jos mietitään ihan, puhutaan vaikka keltaiset sivut, ihan vanha-aikainen mappiö niin sanotusti, niin kaikkihan halusi päästä keltaisten sivujen ensimmäiselle sivulle, eli silloin tuli yhtiöiden ja pienten tekijöiden aalla alkavia nimiä. Eli tuohan ei ole niin sanotusti eettistä, mutta se on kuitenkin se tapa, mitä käytetään paljolti, melkein oikeastaan missä tahansa. Eli jos vaikka katsotaan ihan demotaan toi, että Scandic Helsinki, niin nähdään vähän, että mitä sieltä tulee. Eli sieltä tuli tosiaan Scandic Hotels on itse tällä hetkellä pitävät kampanjaa, mutta sitten tosiaan täältä alkaa tulla hotels.com, booking.com ja nämä on niin kuin ihan, mutta sitten jos mietitään sitä, että otetaan Omena Hotelli Helsinki, niin sama juttu, että sitten täältä tuli kuitenkin ihan kaikkea muuta kuin se Omena Hotelli ensimmäisten joukosta. Eli käytännössä se eettinen puoli on vähän tässä, niin kuin, jos mietitään sitä niin kuin mainostamista ja kilpailua, niin se on tosi häilyvä se eettinen. Onko se oikein, niin jokainen saa itse tehdä sen valinnan, mutta käytännössä tämähän on niin kuin puhtaasti mainostaa itseänsä tällä hetkellä Omena Hotelli nimellä. Eli tuliko
mitä mietteitä toi nostattaa nyt sitten teissä? No, täytyy sanoa, että en ollut ajatellut asiaa ollenkaan niin kuin tuolta kantilta. Että tosiaan, että se hakusana, niin kuin, se kilpailijan hakusana tuo sitten kuitenkin just tuossa haussa noita eri toimijoita. Joo. Siis joo, en ollut koskaan ajatellut, että se toimii tällä tavalla. Joo, ja sanotaan, että jotkut pienet nettikaupat, mitkä kilpailee toistensa kanssa, sanotaan joku Giganttihan voi hyvinkin käyttää jotain cdon.comiakin jopa hakusanana, tai Hobbyhooli saattaa käyttää Giganttia, eli kun haet vaikka Gigantti ja sanotaan vaikka pelikannettava tai pelinäyttö tai kuulokkeet, niin sieltä saattaa tulla se Hobbyhooli tai CDON tai ihan mikä tahansa. Eli se on semmoinen osittainen ehkä vähän julmaakin, että niin kuin käytetään sitä, mutta tavallaan se on kuitenkin se mahdollinen tapa tienata, eli se on tietyllä tavalla, niin kuin, en ehkä itsestä niin kuin tykkää ajatuksena, että joku käyttäisi omaa nimeäni tietyllä tai tuommoisessa tilanteessa, mutta se on kuitenkin siis silleen, että se pitää tiedostaa ja kannattaakin käyttää sitä, jos on iso toiminta kyseessä. Ja tosiaan tässä oli vähän niin kuin enemmän siitä hakukoneoptimoinnin työkaluista ja siis näistä, mitä pystytään käyttämään. Eli käytännössä se hakukoneoptimointihan meinaa sitä sitten, että sinne nettisivulle pitäisi toteuttaa se tietynlainen, että suunnitella niitä lauseita, mitä käytetään milläkin otsikkotasolla. Esim. Niin kuin sanotaan, että jos on nyt vaikka se hotelli Helsinki, eli tiedetään, että sitä haetaan 10 000–100 000 hakua kuukaudessa, niin sehän olisi hyvä olla niin kuin siellä mahdollisimman ylhäällä. Tietenkään eihän sitä voi aina sanoa, että jos on vaikka Scandic-ketjun, niin ei voi laittaa Scandicin etusivulle sitä hotelli Helsinkiä, koska Scandic toimii monellakin paikkakunnalla, mutta jos sanotaan on vaikka pienempi ketju tai pienempi toiminta, niin silloinhan näitä voi hyödyntää hyvin paljon siellä. Ja sitten taas enemmänkin tämmöinen Scandic Helsinki hän pystyy sitten hyödyntämään sitä ihan vaikka omassa blogitekstissään, että Scandic Helsinki palvelee teitä vaikka talvisin tähän kellonaikaan, niin se on semmoinen, että se Scandicin etusivulla se on tosi haastava tehdä tuommoinen Scandic Helsinki-teksti, mutta käsitätte todennäköisesti sen pointin tästä. Ja sitten mitä tullaan siihen ehkä niin sanotusti sosiaalisen median näkyvyyteen, eli nyt mennään vähän sinne niin kuin, että miten etsitään niitä sosiaalisen median tietoja. Eli tämmöinen sivusto kuin socialblade.com, laitan sen taas tuonne keskusteluun, niin sitä pääsee jokainen kanssa vähän taas kokeilemaan. Eli Social Blade on sivusto, millä pystytään katsomaan melkein minkä tahansa niin kuin sosiaalisen median kanavan niin kuin tykkäjä. Eli otin tähän nyt niin kuin Kiesman, tykkään itse käydä museoissa, niin sen takia tykkään näitä niin kuin heidän sosiaalisen median sivuja tutkia. Eli tässä nähdään niin sanotusti, että nyt on valittu Kiesma ja sieltä on valittu Insta. Eli Nykytaiteen museo Kiesma, siellä on 52 000 tykkääjää, joista sitten tosiaan nähdään vähän sitä tietoa, että millä tasolla se on niin kuin koko maailmassa. Nähdään myös paljonko sinne tulee viikko- ja päivätasolla väkeä lisää tykkäämään tilistä. Eli tämän avulla pystytään paljon taas katsomaan sitä, että hei hetkinen, että kuinka paljon me saadaan aktivoitua esim. Niitä ihmisiä meidän sosiaalisen median kanavissa. Eli tosiaan tämä näyttää hyvin pitkälti sen, että miten täällä on ollut ihmisiä ja kuinka paljon niitä on tullut lisää. Ja onko tämmöiset ollut teillä siinä, kun puhuitte siitä yleisesti sosiaalisesta mediasta, niin oletteko miettinyt, että paljonko teillä sosiaalisen median tykkääjiä on? No nyt en oikeastaan tiedä, paljonko se nyt tällä hetkellä on, mutta kyllä se nyt on ollut kasvusuunnassa. Vähän väliin tulee niin kun ilmoituksia mulle tuohon puhelimeen, että olet saanut nyt se uuden seuraajan. Joo. Ja onko sulla ollut siihen sosiaalisen median tai semmoinen suunnitelma, että mitä sillä halutaan saavuttaa? No oikeastaan se on ollut nyt ihan vaan sitä, että saadaan näkyvyyttä. Lisätään ihmisten tietoutta meistä. Joo. Ja onko semmoinen, että olet itse päässyt suunnittelemaan sen sisällön kuvista lähtien ja teksteistä ja muusta? Kyllä.
Joo. Ootko käyttänyt siihen jotain tiettyä työkalua vai silleen summan mutikassa ihan laittanut kuvia vai? No, mulla on Canva käytössä ja sitten toi CapCut, Joo, että olen tehnyt videoita sillä CapCutilla ja sitten kuvanmuokkausta siellä Canvalla. joo, Ja no tekstit tulee oikeastaan pääosin itseltäni ihan omasta päästä, mutta että joissain julkaisuissa on saattanut ottaa vähän tekoälyä avuksi, että ChatGPT:llä muokannut sitten. joo. Mites Mutta muuten se on tällaista aika luomua, voisiko sanoa. Joo. No mutta siis tämä on vähän semmoinen, eli kysytään vielä muiltakin, että miten muilla, onko sosiaalinen media käytössä liiketoiminnan kannalta? Joo, sieltä tuli chattiin, että omia kuvia käytetään aina. Ja tosiaan, eli kuinka moni teistä on huomannut, että löytyy somekonsulttia ja löytyy semmoista someosaajaa ja kaiken näköistä sometaiteilijaa. Eli kuinka moni teistä saa ihan puheluita tai sähköposteja siitä, että joku haluaa myydä teille somekonsultointia tai tehdä somen hallintaa, että he tekevät teille sisältöä? Ihan jatkuvasti. Joo. Eli käytännössä tuossa, kun puhutaan siitä somesisällöstä, niin siis niin kuin noissa palveluissahan monihan on oikeasti hyvä tekijä. Ja siis kun mainitsit tuossa, että tosiaan, että omia kuvia käytetään ja sitten sanoit itsekin, että tai joku teistä sanoi täältä tosiaan, että ne niin sanotusti omat sisällöt näkyy, niin annan ehkä vähän tähän niin kuin semmoisen vinkin, eli siis kun puhuttiin siitä vastuullisesta viestimisestä ja siitä, että niin kuin ihmiset odottaa sitä lämminhenkistä, niin käytännössä se lämminhenkisyys ja oma aito viesti, kun tulee esille, niin ihmiset tykkää huomattavasti siitä enemmän kuin siitä, että joku tekee ihan täydellisen mainoskuvan. Eli tuossa kun tavallaan jos mietitään sitä, niin kuin, että sosiaalisen median viestintähän on nykypäivän se oikeastaan se mainoskanavakin jo. Eli sinnehän pystyy itse toteuttaa huomattavan paljonkin siis tämmöistä, niin kuin, eli se kanva on todella hyvä työkalu. Kuinka monella on kanva käytössä, voi nostaa taas kättä ylös. Eli sieltä tuli, heti löytyi 5 ihmistä, jolla on kanva käytössä. Oletteko huomannut niin kuin kanvassa tämmöistä, eli kanvan monet valmis mainospohjathan on suunniteltu hyvin niin kuin ulkomaalaispitoisiksi, eli niin sanotusti ei ole ihan tyypillistä suomalaista mainospohjaa siellä, eli käytännössä vaikka sillä pystytään tekemään itse, niin monet elementit saattaa olla semmoinen, että Suomessa kun on joku mainos, että sanotaan vaikka Valion maitotölkki mainostetaan TV:ssä, niin sehän näytetään eteenpäin ja se tuodaan katsojalle, kun taas monesti näissä Kanvan niin kuin omissa mainospohjissa, mitä pääst muokkaamaan, niin siellä ihminen työntää sitä poispäin sinulta. Eli siellä käytännössä tehdään sitä päinvastaista mainostamista, kuin mitä ollaan Suomessa totuttu. Mä tuosta laitankin nyt Kanvan päälle, vaikka teillä Kanva olikin tuttu, niin tykkään itse näyttää. Eli tosiaan teen tähän tuossa aamulla tämmöisen ihan mallin niin sanotusti pohjan, toin sinne vähän Hämeenlinnan kuvia, ja käytännössä tästähän nyt puuttuu sitten, jos haluaa niitä pallukoita, että mitä pystyy katselemaan, niin käytännössä kun mietitään, niin monellahan some saattaa olla tämän tyyppinen, eli siellä ei tuoda sitä yhtenäistämistä, mistä puhuttiin siinä alkuun tosiaan Hotelli Emilian kohdalla, eli siellä näkyy hyvin, että sävyt ovat koko ajan niin kuin sävyä, eli tähän otin ihan suosiolla, että löytyy vähän neonvaloa, löytyy vähän tämmöistä seepiaa ja vähän tunnelmallisempaa, ja sitten täällä on vielä muutamia kukkakuvia, niin käytännössä tuodaan tuohon ihan yksi semmoinen vinkki, eli käytännössä monesti kun mietitään, niin tuohon nämä 3 ylintä kuvaa on aina ne samat, mitkä näkyy melkein joka paikassa, niin käytännössä saadaan siihen tuotua myös ihan semmoinen visuaalinen elementti sillä, että käytännössä tuodaan siihen jonkunnäköinen klikki jostain syystä. Tosiaan ei tykkää tuo jutella, mutta ideana olisi ollut tosiaan, että tuodaan siihen vaikka 3 kuvaa päällekkäin,
niin sen jälkeen siihen saadaan semmoinen tietynlainen visuaalinen ilme, ja ne pystytään pinnaa sitten siellä Instan puolella tähän, että ne pysyvät aina kolme ylintä kuvaa ovat samoja. Ja tavallaan se onkin ehkä semmoinen, mikä on niin kuin Instan puolella se nykyjuttu, eli Facebookhan on menettänyt koko ajan suosiota ja menettää jatkossakin, eli siitä on tullut huomattavasti semmoinen alusta, että Facebookissa on väkeä, mutta monet ovat vaihtaneet Instan puolelle ihan pelkästään ihmisten tilapäivitysten takia, eli ihmiset eivät jaksa jutella siellä niin kuin Facebookissa, vaan haluavat nähdä niitä kuvia. Samalla lailla kuin TikTok on sitten monesti sanotaan 20-30-vuotiaiden suosiossa, niin nämä on semmoisia, että jokainen niin kuin sosiaalinen media, niin se kannattaa niin kuin miettiä sen oman näkemyksen kannalta, että mikä sopii teille itsellenne. Eli käytännössä siinä se visuaalinen puoli, kun tekee sitä omanlaista sisältöä ja nimenomaan sen mukaan, mitä itse pystyy siihen panostamaan. Eli jos käytännössä käytätte vaikka 3 tuntia päivässä siihen sosiaalisen median suunnitteluun, niin paljonko pystyisi 3 tuntia tekemään sitten jotain muuta työtä. Jos tietenkin olette siinä sosiaalisen median työssä, että teidät on palkattu siihen työhön, niin se on ihan toinen juttu, mutta monesti olen itse huomannut sellaisia tilanteita, että somea tekee niin kuin asiakaspalvelutyöntekijä, joka on vaan saanut tehtävän, että hei, tee sitä somea, että se vähän niin kuin siinä kohtaa katkee se niin sanotusti se hänen oikea työnsä, koska hän saa itselleen sen lisätyön. Kuinka moni teistä on niin kuin ihan saanut vaan sosiaalisen median itselleen lisätyöksi? Eli onko näin, että kaikki työskentelevät loppupeleissä sen sosiaalisen median kanssa ihan tällä hetkellä? Kukaan ei vastaa mitään. No ainakin mun työssä, niin se oli ihan selkeä, että mulle tulee nettisivut ja sosiaalisen median hallinta. Joo, eli siinä mielessä se on tosi hyväkin. Oliko Joni siellä puhumassa? Mikki aukesi. Juu, sen verran oli just sanomassa, että meillä taas on keskitetty markkinointi hoitaa tämän homman. Joo. Ja Elina laittokin siellä, että joutuu tekemään kaiken itse. Eli käytännössä tuossa on hyvin nyt, kun katsottiin 3 vaihtoehtoa, eli kun joutuu tekemään itse kaiken, ihan joka työosan, niin sehän on vähän semmoinen, että monesti huomaa, että sitä aikaa ei välttämättä ole kaikkeen, ja sen takia niin kuin suosittelenkin ehdottomasti käyttämään tosiaan niitä omia kuvia ja tekemään semmoista sisältöä, mikä on sinun näköistäsi, ja se palvelee huomattavasti enemmän kuin sitten, että jos ja kun alat etsimään siihen jotain somekonsulttia, joka tekee sulle täydellisen sisällön. Sitten taas kun katsotaan sitä Scandikin puolta tässä kohtaa, eli sinne on ihan ulkoistettu tämä palvelu, niin siellähän tosiaan on tieto jo sillä niin kuin asiakaskunnallakin, että hetkinen, Scandikin mainokset ja kuvat ja kaikki ovat tietyllä tavalla sen näköisiä kuin ne ovat. Eli mielestäni itse tykkään hyvin paljolti sekä että, eli tykkään siitä tekijästä, joka joutuu tekemään itse kaiken ja siihen päälle vielä sitten vähän laskutusta, töitä, ehkä taloushallintoa ja siihen vielä kaikki muu sähköpostien lähettely. Ja sitten myös tykkään siitä maksetusta mainoksesta. Eli tavallaan noissa on monia hyviä puolia ja sitten löytyy tosiaan just se, että jos se työnkuva on se, että pääsee tekemään sitä sosiaalisen median mainosta ja sisältöä, niin siinä kohtaa pääsee itse soveltamaan hyvin pitkälti näitä niin kuin mitä vaihtoehtoja voi tehdä. Ja sitten kuinka monelle teistä on niin kuin tuttu tämmöinen niin kuin nykymetodit, että päästään katsomaan niin sanotusti livenä paikan päältä jotain hotellitiloja silleen, että ei olla niin kuin itse, tai voidaan katsoa ihan tietokoneelta niin kuin tietyn hotellihuoneen sisältöä, eli nyt puhutaan siitä taas vähän niin kuin esteettömyydestä ja siitä, että miten te itse näette niin kuin uutta teknologiaa, oletteko miettinyt semmoisia asioita niin kuin tulevaisuudessa? Kyllähän esimerkiksi tuo 3D-mallinnus hotellihuoneista ja hotellin tiloista on sellainen, mikä nousee aina silloin tällöin puheeksi. Pari vuotta sitten ne oli viimeksi käyty enemmän keskusteluita asiassa, mutta katsotaan. Kyllä se jossain vaiheessa tulevaisuudessa tulee ja onhan niitä nähnyt jo joissain hotelleissa, pienemmissä firmoissa, niin on tullut jo niitä. Ja kyllä me uskon, että se on niin kuin hyvä asiakkaan kannalta, kun näkee sit suoraan, millainen se huone on, just esimerkiksi esteettömyysnäkökulmaa miettien. Niin. Kyllä.
saako kysyä, onko Scandicille tulossa tämmöinen mahdollisesti tässä niin kuin tulevan vuoden aikana? No, sitä en uskalla luvata tulevan vuoden aikana, mutta keskustelu on käyty, että se on sitten gruppivetoinen Tukholman päästä sitten, kun sieltä päätös saadaan aikaiseksi, niin katsotaan sitten milloin saadaan aikaiseksi. Joo. Eli tosiaan tuosta itse asiassa haluankin demota muille, jotka eivät tiedä asiasta tai ovat ehkä kuulleet, mutta näytän tosiaan. Eli otin tämmöisen kuin Pillows Hotels, eli löytyy Hollannista. Eli täältä pääsee ihan käytännössä katsomaan koko hotellin tilaa ihan 3D-mallina. Ja täältä pääsee ihan klikkailemaan sitten, että haluuko huoneen. Ja täältä tosiaan niin kuin se esteettömyyden kannalta niin näkee, että on ehkä vähän kaponen oviaukko. Ja täältä näkee ihan huonekalut ja kaikki. Tosiaan samalla lailla löytyy sitten ihan salongit, jos haluaa vaikka häät pitää, niin ehdottomasti suosittelen. Ja näitä on nykyisin monessa matkailukohteessa. Esim. Egyptistä löytyy hienosti, pääsee katsomaan ihan Tutankhamonin hautaakin, jos haluaa. Tietääkseni oli ainakin vielä kesällä käytössä. Ja tosiaan tämähän mahdollistaa sen, että niin kuin tulevaisuudessa, kun katsotaan tämmöistä tilannetta, niin on mahdollista, että meistä jokainen pystyisi istumaan tässä pöydän päässä, laitamme vaan itsellemme niin sanotut videolasit päähän ja pystytään juttelemaan sitten sitä kautta, että olemme niin sanotusti hahmoja pelimaailmassa. Minkälaisia ajatuksia tämä nostattaa muilla, tai jos et ole tietänyt, niin kommentoi ihmeessä, niin kuin, mitä mieltä olet tämmöisestä vaihtoehdosta. Kuinka moni löytää tuommoisesta vaikka vaihtoehtoja sinne omaan työhön? Joo. Ihan vapaata kommenttia voi puhua tässä, jos haluaa keskustella siitä tai kysellä, että miten tämä olisi mahdollista. Eli tosiaan tämmöiset niin kuin 3D-mallinnushuoneet, tilat, ja siis siellä on Tiinalla käsi pystyssä. Puhu vaan. Joo, siis ai minulla. Niin, sulla oli käsi pystyssä. Joo, no itse asiassa ei tarkoita, kun nämä kädet jäi pystyyn siitä, kun okay. Siellä aikaisemmin piti, mutta joo, mutta siis mä kirjoitin tuo videointi on kyllä hyvä asia, koska jos kirjoittaa, että huoneen koko 9 neliöä, niin ei ihmisillä ole niinku mitään käsitystä, mikä on 9 neliöä tai 15 neliöä. Et siinä mielessä tuo videointi niinku markkinoinnissa on kyllä hyvä asia. Kyllä, ja tavallaan tuossa just ihan hienosti mainitsitkin just sen 9 neliötä, niin se asiakas ei tiedä sitä. Eli jos mennään siihen ajatukseen siitä Uumen hotellista, missä oli se huone, missä on pelkkä sänky, niin tämmöinenhän olisi ehkä heillekin niin kuin hyvä toteutus, että sitten jää ne asiakkaat pois, jotka sanovat, että hei, ei tänne huoneeseen mahdu. Eli tämä on niin sanotusti osittain sitä vastuullista viestintää niin kuin nykypäivänä ja nimenomaan sen esteettömyyden kannalta, että pystytään tekemään tämmöinen, että nähdään ne kynnykset, nähdään miten siellä kuljetaan. Ja tuossakin tällä hotellilla oli ihan kokonaisuutena tuotu silleen ihan pihasta alkaen, niin laitan tämänkin tuonne chattiin, niin sitäkin voi sitten itse tutkia, jos haluaa. Ja tosiaan tämä oli niin kuin aikalikin tässä tämä mun setti, eli nyt olisi vähän semmoinen, että tosiaan jos haluaa jutella kanssani, niin mulla olisi hyvin tässä melkein semmoinen 30 minuuttia aikaa niin kuin ihan auttaa teitä, jos haluatte jossain apua. Ihan vapaasti saa kysyä siis mihin tahansa aihealueeseen liittyen, niin voidaan sitä käydä läpi. Ja tosiaan tuon mielelläni siihen näkemyksiäni omia mielipiteitä, joita voitte käyttää sitten johonkin. Puhu vaan. Itse asiassa toi Google-mainonta, Joo. se on mulle vielä vähän vieras maailma,
Joo. voitaisiko me vaikka sitä katsoa vähän, että miten se toimisi niin kuin tässä meidän bisneksessä? Totta kai, ilman muuta. Eli jos mietitään sitä Google-mainontaa, niin olitko ennen tehnyt siis ollenkaan sitä? No en ole tehnyt, että meillä oli tuossa, no viime vuoden puolella oli se yksi yritys, ketä meille sitä silloin teki. Joo. Sen yhden kokeilukampanjan, mutta itse asiassa ollaan tuossa esihenkilön kanssa pohdittu sitä, että meidän pitäisi oikeastaan niin kuin itse yrittää siihen niin kuin paneutua enempi, että tavallaan päästään siitä ostopalvelusta irti. Joo. Niin mun pitäisi ottaa se haltuun. Joo, eli mä laitan tuosta näytönjaon ihan päälle. Eli Jep. tämähän on nyt se Google Ads niin sanotusti. Eli täällähän luodaan sitten niitä kampanjoita. Eli Googlen tämä Adshän muuttuu ihan koko ajan. Eli siis tämä niin sanotusti elää niin dynaamisesti kuin voi olla. Eli Googleen kun tulee uusia ehtoja, niin tämä muuttuu. Ja samalla lailla sitten taas se EU-tietosuojalaki kun muuttuu, niin se on niin kuin myös sitä vastuullista viestintää. Esimerkiksi käytännössä se, että tiedostaa sen, että mitä dataa hallitaan ja muuta. Eli puhutaan siitä, eli käytännössä, jos nyt mietit sitä niin kuin Google-mainostamista, sanon kaikille tämän, eli Google-mainostaminen on sitten tosi kallista, että hän saa upotettua tosi nopeasti tonnin tai 2, vaikka sitten niin kuin välttämättä sitä hyötyä ei tule. Mutta käytännössä se, niin kuin, mistä se kaikki lähtee, niin, eli kun mietitään sitä, että mistä ne teidän nettisivun ihmiset tulevat, niin monestihan teidän nettisivullakin, kun ihmiseltä kysytään, että hyväksytkö evästeet, jos hän hyväksyy, niin sieltähän saadaan sitä tietoa, että missä hän on käynyt ja mahdollisia muita tietoja. Eli käytännössä, kun lähdetään tekemään sitä kampanjaa, niin täältä tosiaan voidaan luoda kampanja, ja tässähän sitten Googlella on nykyisin se, että mitä halutaan, eli tämähän tuo niin kuin itsessään sen, että niin kuin, halutaanko sitä myyntiä tai halutaanko liidejä tai halutaanko sitä liikennettä sinne nettisivulle, niin otetaan tässä kohtaa vaikka liikenne sinne nettisivulle. Ja kampanjatyyppihän nyt taas se, että halutaanko missä kaikkialla sitä näkyvyyttä. Esimerkiksi shopping-välilehtihän on semmoinen, että jos myyt niin kuin tuotteita paljon, niin sehän on ihan ehdottomasti se vaihtoehto. Kysynnän kasvatus on sitten taas sitä YouTube, Google Display-mainosta, niin en tiedä, itse kuuntelen YouTuben kautta monesti musiikkia tässä työpäivien aikana, ja jokainen mainos alkaa niin kuin tympimään niin paljon, että klikkaan sitä aina, että ohita äkkiä. En suosittele itse sitä YouTube-videomainosta ollenkaan, eli suosittelisin melkein niin kuin tätä kasvata liikennettä Google-hausta, eli tämmöisillä tekstimainoksilla. Ja tavallaan nythän, kun mietitään, otetaan joku kuvitteellinen nettisivu, tai otetaan itse asiassa toi Hotelli Emilia, niin siitä on hyvä lähteä mainostamaan. Eli käytännössä tämähän osaa etsiä myös nyt siitä Hotelli Emiliasta tietoja, eli se on niin kuin semmoinen, että kaikkea ei joudu ihan tekemään itse. Eli käytännössä tosiaan niin kuin kohdista mainoksia ihmisille, jotka todennäköisimmin katsovat sitä sivustoasi. Eli tässä kohtaahan voidaan vaan painaa jatka, ja täältähän voi sitten tietenkin totta kai tuoda lisää niitä, että niin kuin vaihtoehtoja siihen, niin kuin, että mitä kaikkea halutaan näyttää. Sitten tietenkin totta kai siinähän pitää niin kuin ensimmäisenä miettiä sitä, että mihin halutaan keskittyminen. Eli halutaanko klikkauksia sinne sivuille vai siitä, että niin kuin ihmiset käyttävät siellä aikaa siellä sivustolla. Ja tavallaan sehän on niin kuin nyt se, että näitä kannattaa testaillakin niin kuin monenlaisia. Sanotaan, että jos vaikka mainosbudjetti on 1 000, niin jakaa se vaikka 2, että halutaan niitä ihan vaan klikkauksia sinne sivuille, tai sitten halutaan sitä, että ne ihmiset oikeasti tekevät siellä siis sivustolla jotain. Ja tavallaan näissä kannattaa aina katsoa sitten nimenomaan näitä poliittisia mainoksia ja vähän niin kuin, että mitkä on ne yleisösegmentit, eli niin sanotusti, jos meillä on tietynlaisia segmenttejä, esimerkiksi sanotaan, että hotelli Sveitsin kohdalla vaikka niin kuin halutaan ihmisiä sieltä Helsingistä tai niin kuin työmatkustajia, niin tännehän kannattaa sitten laittaa niitä, jotka matkustavat paljon työkseen Helsinki vaikka Oulu väliä, niin Hyvinkäähän voisi olla vaikka sitten siinä kohtaa se välimalli. Eli tosiaan ehdottomasti kannattaa niin kuin tutustua siihen omaan yleisöön ensin ja sen mukaan tehdä sitä niin sanotusti
kamppista sen päälle. Täältäkin Googlestakin nykyisin löytyy kaiken näköisiä niin kuin AI-tekoäly- tai tekoälytyökaluja, ja näissäkin kannattaa tosiaan sit miettiä se, että tekoälyhän ei välttämättä, ainakaan itse en ole löytänyt tuosta Googlen tekoälystä niin paljon hyötyä, niin itse en käyttäisi nimenomaan tätä niin kuin AI Max-työkalua tällä hetkellä. Ja tosiaan, niin kuin tuossa käytiinkin silloin aikaisemmin sitä avainsanatutkimusta, eli niin sanotusti vähän sitä, että mitkä avainsanat voisi olla niitä hyviä, niin kun annettiin tosiaan se niin kuin lopullinen linkki Hotelli Emiliaan, niin täältähän tulikin jo, että se osasi itse tehdä sen, että mitä kaikkea Hotelli Emilia pitää sisällään. Ja täältäkin sitten tietenkin voi lisätä tai poistaa näitä. Esim. Tämmöinen on hakusanana ehkä semmoinen, että joku laittaa tämän Helsingissä ja meillä on hotelli Hämeenlinnassa, niin veikkaan, että siitä ei paljon hyödy tässä kohtaa. Ja tosiaan tässähän niin kuin näkyykin hyvin nyt niin kuin ehdotusbudjetti. Eli 63,52 laitettaisiin vaikka niin sanotusti tuohon, niin tosiaan siinä saadaan 24 kautta asiakas on se meidän hinta. Eli viikkohinta on 500, joista todennäköisesti niin kuin asiakas, joka tekee jonkun ostoksen meidän Hotelli Emilia sivustolla, eli ottaa sen hotellihuoneen, niin se hinta on noin 24 G. Eli näissä tosiaan se niin sanotusti tutustuminen tähän niin kuin Google-mainontaan ja siihen mainoskampanjan tekemiseen, niin se kannattaa suunnitella tosi pitkälle ja hyvin. Ja tämä on nimenomaan sitä vastuullista tekoa myös siinä kohtaa, että kun lähdet sitä tekemään, niin kannattaa jutella työnantajan kanssa siitä, että hei, että kuten tässä niin kuin jo Googlekin itse sanoo, että asiakaskohtainen hinta on 25, että se ostaa tai tilaa sen hotellihuoneen, minkä hinta on 80, niin pystytään jo päättelemään, että onko se loppupeleissä hyvä mainoskampanja, jos halutaan tehdä myyntiä. Avasiko tämä yhtään tätä Google-kampanjan tekemistä? Joo, kiitos. Pääsen hyvin alkuun kyllä tällä sitten. Mites, onko muilla kysymyksiä, ehdotuksia, ajatuksia? On kovin hiljaista tässä kohtaa, niin no sieltä Tiina nosti käden pystyyn, puhu vaan. No joo, mä voisin kertoa semmoisesta probleemasta, mikä meillä on. Mehän ollaan tämmöinen pieni oma firma, Joo. jolla on 4 huonetta ja vuokralla. Ja meillä on myynti Bookingin kautta ja sitten nyt on aloitettu Airbnbin kautta. Joo. Niin siellä Bookingissa esimerkiksi on niin, että kun sinne määrittelee, että minkälaisia tiloja on, niin siellä on vaan niin kuin rastiruutuun. Joo. Ja se on aiheuttanut sitten ongelmia, jos sä laitat sinne rastiruutuun, että on sauna. Joo. Niin sitten meille esimerkiksi nyt tuli Virosta aikoinaan yksi asiakas, joka oli sitten pettynyt, ettei siinä hänen omassa huoneessa ole sitä omaa saunaa. Et kun mehän ei voida, me ei voida sinne lisätä sitä mitään. Ja no sittenhän me tietysti omilla kotisivuilla on sitten tarkemmat tiedot, mutta se Bookingin kauttahan ei tavallaan mene linkkiä siihen meidän kotisivuun, että se täytyy sitten jokaisen osata etsiä se. Eli tällaisia probleemia meillä on tullut sen Bookingin kanssa. Joo. Onko Booking.comissa mahdollista tehdä jotain esittelytekstiä siihen? Se on hirveän rajattu siinä on vaan ihan lyhyt esittely, minkä siihen voi tehdä. Et ei ole mahdollisuutta just tällaisiin yksityiskohtiin mennä. Mites olisiko siinä sitten tavallaan, eli Booking.comin, kun siinä on mainittu se sauna, niin pystyisikö siihen esittelytekstiin tuomaan tämmöisen sitten, että tutustu niin kuin majoitukseemme meidän omalta sivuiltamme. Siis ihan semmoinen, että se niin kuin johdattaa se Booking.com niin kuin ihmisen oikeasti tutustumaan, että miten ne asiat menee. Joo, kyllä tietysti, mutta mun mielestä, mä en nyt ihan muista, mutta käsittääkseni ei, koska meillä on sitten omilla sivuilla taas, että voi varata sieltä suoraan, niin muistaakseni tässä Bookingissa oli estetty se, koska muutenhan kaikki varaisi suoraan meiltä. Kyllä.
ja säästää sitten vähän jopa. Että jos tämä olisi nyt voitu silloin jo ratkaista, niin se olisi jo varmasti kyllä ratkaistu, jos mä tietysti voin tuosta nyt etsiäkin. Että Kysymys ehkä tähän väliin vielä, niin onko näitä usein tämmöisiä tilanteita, missä Booking.comin asiakas ei ole yhtä tyytyväinen kuin se, joka on tullut teidän sivulta itse ottamaan sitä huonetta? No ei, kyllä meillä niin kuin Bookingillakin ja meillä on no nyt just löysin tuon meidän sivun, niin meillä 9,3 on toi arvioinnin keskiarvo. Se on tosi hyvä, se on tosi hyvä. Joo, ei tässä nyt, mutta siis ihan nyt tämmöinen yksittäinenkin. Kyllä tässä on no esimerkiksi tämä teksti, kun mä katson tätä, mikä teksti tässä on, niin tämähän ei ole meidän tekemä teksti, mikä näkyy. Eli Majatalon huoneissa on vaatekaappi, liinavaatteet ja patio, jolta on puutarhanäköala. Siis tämä ei ole meidän teksti, vaan tämä on niiden tekemä teksti, jossa me ollaan laitettu rasti, että on puutarha, vaikka ei meillä mitään puutarhaa ole, kun me ollaan metsässä. Eli sitten huoneissa on tässähän oli rastilla pantiin, että onko kahvinkeitin, on. Ja onko vessa ja kylpyhuone, on. No sitten se on kirjoittanut tänne, että huoneissa on kahvinkeitin ja oma kylpyhuone. No niissä on oma vessa jokaisessa, mutta ei niissä oma kylpyhuonetta ole, eikä jokaisessa huoneessa ole oma kahvinkeitintä. Eli tuossa tämä on niinku kysymys, että onko tämä eettistä vai onko tämä vastuullisuutta. Eli käytännössä Booking.cominahan pystyy tekemään kuka tahansa käyttäjätilin, niin tässä jokainen nyt voi itse tulkita tämän tilanteen, eli käytännössä Booking.com haluaa, että jokaisella olisi oma kylpyhuone omalla saunalla, niin olisiko se vastuullista tehdä itse käyttäjätunnus ja käydä antamassa vaikka itselleen 5 tähden palaute ja tuoda sinne kommenteissa, tai vaikka sanotaan sitten 4/5 tai 9/10, että hei, valitettavasti ei ollutkaan omassa huoneessa sitä saunaa, mutta silloinhan me tuodaan se vastuullisuus esiin jo sinne niin kuin muille asiakkaille, jotka lukevat näitä kommentteja. Niin joo, hyvä pointti. Ja sitten korjaan tuota äskeistä vielä, kun sanoin, että tässä on lyhyt, minkä voi kirjoittaa. Tässä ei ole mitään meidän kirjoittavaa. Joo, eli käytännössä toi on myös semmoinen, että niin kun itse suosittelen ehkä tässä kohtaa, niin kun, että pyytää niiltä asiakkailta palautetta ja kommentteja, eli käytännössä tämmöinenkin on mahdollista, eli siis NFC-tagit ja tämmöiset niin kun, anna palaute, niin kun, minkä pystyy tilaamaan ja laittaa se sinne huoneeseen, että hei, anna meistä palautetta, niin käytännössä siihenhän voisi tuoda sen eteen sille asiakkaalle, että hei, että anna palaute kokonaisvaltaisesti kaikesta tästä kokemuksesta, että oliko jotain puitteita tai puuttuuko jotain muuta, niin silloinhan se asiakas antaa sen, ja silloinhan se myös se vastuullinen viestintä tulee niille muille tuleville asiakkaille. Niin, joo, tosiaan niin kuin toisaalta harmittaa, että tämä oli nyt tämmöinen ainoa esimerkki, mikä mulle jäi stressaamaan päähän, että jokaisessa huoneessa ei ole omaa saunaa, mutta nämä kaikki muut arviot täällä on aina ollut niin hyviä, että täytyisi itse käydä laittamassa yksi vähän huonompi. Ei kannata huonompia ei kannata ikinä, että aina hyviä, ja mielellään se just tosiaan pyytää niiltä asiakkailta sitä niin kuin palautetta. Asiakkaat monesti tykkää antaakin sitä, ja siis monesti, niin kuin, jos miettii ihan niin kuin itsekin annan aina palautteen joko Googleen tai johonkin muuhun vaihtoehtoon, jossa on hyvää, tai oikeastaan sanotaan, että vaikka tulisi huonoakin kokemusta jostain, niin annan siitäkin sitten kyllä tosi helposti palautetta. Joo. Mutta melkein suosittelisin tosiaan, että laittaa vaikka ihan semmoinen kyltti, että anna meistä palautetta, ja siihen voi sitten toteutustapaa, vaikka se NFC-täki, eli puhelimen kun vie lähelle, niin puhelin itse avaa, että hei, avaatko booking.comin linkin, missä voi antaa sen palautteen, eli asiakas ei joudu itse edes klikkailemaan kauheasti sitä. Joo, no niillähän menee, se Bookinghan kysyy niillä sen majoituksen jälkeen, nehän pyytää heti sen palautteen antamista. Joo, mutta no niin. Piti siis siitä sanoa, mä ihan koetan katsoakin, jos mä löytäisin tuosta. Jaan vähän näyttöä tuosta vielä päälle. Eli tavallaan en tiedä, onko muilla tai oletteko nähneet, nämä nyt on siis Temusta ja Alista ja muualta, mutta käytännössä niin kuin tämän tyyppisillä vaihtoehdoillahan voidaan laittaa se asiakas ohjaamaan ihan saman tien sinne niin kuin oman palvelun niin kuin etusivulle. Eli siis sanotaan itse en ainakaan monesti käytä, jos tulee Booking.comin tai Hotels.comin, että anna palautetta, vaan monesti teen sen paikan päällä ollessa,
kun tavallaan sillä hetkellä se fiilis on joko hyvä tai huono. Ja jos tämmöinen on jossain pöydällä, niin saatan ihan oikeasti viedä sen puhelimen siihen, niin kuin, että hei, annetaan sitä palautetta, koska se on mun mielestä ihan kiva, että annetaan se palaute. Suosittelen ehdottomasti tutkimaan ainakin tämmöistä teknologiaa. Näitä löytyy kyllä siis ihan Suomestakin, ei ole pakko tilata tosiaan Kiinasta, mutta kuten näkyy, niin suomalainen hinnoittelu tekee sen 39,99 ja sama tuote on sitten Kiinassa 3G. Eli tosiaan vaihtoehtoja näille löytyy kyllä. Joo, vielä tästä bookingista, vaan tämä on aika huvittava, kun tässä ne on niiden itse tekemä tai niiden koneen AI:n tekemä, että majatalo sijaitsee 15 kilometrin päässä V-Golf Mäntsälästä ja 29 kilometrin päässä Lappilasta. Mitä helvetti on Lappilassa? No siellä tekoäly Siellä on miettinyt, että sinne jotain. halutaan kyläilemään. Niin, Lappila on tuolla takahikiällä jossakin. No joo. Kyllä. Mitäs, onko muilla jotain kysymyksiä? Vielä tähän väliin. Kiitos Kimi hyvästä esityksestä. Ja nyt on oikeasti mahdollisuus, nyt meillä on vielä aikaa ihan hyvin tässä, niin ei ole siis muuta ohjelmaa tähän liittyen, eli nyt vaan käytätte hyödykseen Kimin kaikki vinkit ja opit nyt vaan sieltä. Ehdottomasti tosi hyviä juttuja oli jo, te kyselittekin, mutta jos vielä on jollain, niin nyt on se mahdollisuus ihan tässä pikkuryhmässä kysellä ja jutella ja vaihtaa kokemuksia myös toistenne kanssa. Tosiaan voisin tässä kohtaa vielä vähän mainostaa tavallaan omaa koulutustani, eli tuotan täällä meillä tämmöistä Jotpan tuottavuutta digitaidolla hanketta, koulutusta. Eli tosiaan, jos haluaa itselle palauttaa tämmöisiä niin kuin IT-alan ja tietoviestintätekniikan niin kuin innostavia ja monipuolisia niin kuin sisältöjä. Eli täällä niin kuin itse olen opettamassa pitkälti tekoälyä ja sitten digitaalisten työkalujen käyttöä, niin täältä löytyy meiltä tosiaan tämmöinen samantyyppinen koulutus. Tämä on ihan etänä toteutuksella, eli meillä on koulualusta, missä sitten tosiaan löytyy kaikkia tehtäviä. Niissä ei ole semmoisia niin kuin pakollisia palautuksia, eli ne on suunnattu työelämälähtöisiksi, missä sitten vähän opetellaan, että hei, tällä pystytään tekemään vaikka nettisivu tai nettikauppa tai appi ilman koodaustaitoja tekoälyllä, tai sitten halutaan tekoälyllä niin kuin hyödyntää sitä, että miten säästetään muutama tunti viikossa. Eli nämä on niin kuin tehty semmoiseen, eli tosiaan suosittelen ehdottomasti kaikille, jotka haluavat vaan kehittää omaa niin kuin IT-osaamistansa. Laitan linkin tänne kanssa keskusteluun, eli jos semmoinen tulee tunne, niin sinne voi hakeutua, ja toi kestää tosiaan sinne toukokuun viimeiseen päivään asti. Meillä on noin 2 viikon välein Teams-luentoja, eli 1,5 viikon päästä taitaa ollakin tekoälystä puhumassa sitten ulkopuolinen luennoitsija ihan, että ehdottomasti kannattaa tämmöinen mahdollisuus käyttää, jos löytyy aikaa opiskella työn ohella. Niin oliko toi ihan siis maksuton koulutus? Kyllä, vai? ihan täysin maksuton. Eli tämä on niin kuin näitä, eli nyt kun tämä on tämä vastuullisuusvoimala, niin tämä on niin kuin tuottavuutta digitaidoilla, eli tämä on niin kuin samaa pohjaa, mutta toisenlaisella sisällöllä vaan. No niin, just. Taidaanpa ilmaantua paikalle. No niin, kuulostaa oikein hyvältä. Eli tosiaan meillä on siis tämmöisiä niin kuin Jotpa-koulutuksia. Tällä hetkellä taitaa olla 3 menossa, oliko näin, muistaako Miia ulkoa? Joo, taitaa olla itse asiassa 3 Joo. eri sisällöillä. Tai vähän ehkä tulee jotain saman tyylistä, mutta kuitenkin aina erilaista ne on tietenkin eri kouluttajille. Kyllä. Ja muuta. Joo. Eli tosiaan tavallaan niin kuin nyt kun tässä puhuttiin tästä vastuullisesta viestinnästä niin kuin matkailualalla, niin vastuullinen viestintähän koskettaa myös sitä IT-alaa, missä se on sitten viestintä, käydään enemmän, että mikä on se Outlook, mikä on M365, miten WhatsApp Business toimii, ja sitten tietenkin, koska siis viestintä on nykypäivänä myös se tekoälyn käyttö ja myös sosiaalisen median kanavat, niin niitä käydään sitten ihan omina osioinaan sitten läpi.
Mutta ihan tosiaan vapaasti saa kysellä, jos on jotain mitä tahansa aihealuetta, niin lähdetään tutkimaan yhdessä. Sen takia olen täällä. Joku sanoikin siellä aikaisemmin, onko hän enää paikalla, että viestintä on haasteellista jollain tapaa, niinhän se onkin siis. Ja sisältää niin monia juttuja, niin olisiko sellaisesta sit keskustelua? Onko joku, joka miettii tästä mietteitä? Tai mikä sitten tekee haastavaa ja mitä voitaisiin niin kuin vielä sitten vinkkejä antaa? Siellä Hanneli avasi mikin, onko siellä Hannelilla joku ajatusidea? Joo, mä mietin itse asiassa vähän sellaista, että mä olin hetken aikaa tuossa välissä pois, mä en tiedä, oletteko sitä puhunut siitä asiasta, mutta niin kun toi Google-mainonta on tosiaan erittäin kallista, niin sitten se, että miten sen orgaanisen kasvun niin kuin, ja näkyvyyden kanssa oikeasti, että onko se ihan toivotonta yrittää sitä sellainen, tietyllä tavalla kun puhutaan sellaisesta, että sisältö nyt ei ole niin kuin että sitä on hirvittävän vaikea tehdä jotenkin erottuvaksi ja kiinnostavaksi, että ei olla kuitenkaan, niin kuin, tai no, eihän se mahdotonta ole. Onhan meillä verohallinto esimerkkinä, joka pystyy tekemään ihan mieletöntä sisältöä erittäin kuivasta aiheesta, mutta siis onko siihen orgaaniseen puoleen jotain vinkkejä, että onko se huumori, millä siellä sitten pärjää vai mikä? Eli nyt on pakko sanoa, eli siis ihmiset, kun nyt niin sanotusti monet sanoivat, että eletään synkkiä aikoja ja talous on heikkoa ja muuta, niin käytännössä se niin kuin hauskuusvitsit ja tämmöiset, niin ne on niitä oikeasti, mitä ihmiset jaksaa katsoa. Eli niin kuin tuossa, en tiedä olitko siinä kohtaa, kun näytin nämä Dick Johnsonin mainoskuvat ja sitten oli Valkon kuulokkeet, niin se on sisällöllisesti just sitä, että ne hakee sitä ihmistä, tai niin kuin ihmisiä sinne sivustolle ihan niin kuin sen komiikan puolesta. Eli käytännössä sillähän sitä niin kuin tietynlaista mainetta, kun lähdetään netissä toteuttamaan. Eli jos tuottaa semmoista sisältöä, minkä käytännössä 4/5 suomalaista tietää, esimerkiksi Tokmannin mainosvideot on hyvä tyypillinen. Eli kaikki tietää, kun Tokmanni tulee myymään tai ostamaan halvalla ja myy sitten meille halvemmalla, niin käytännössä tavallaan toi haaste ehkä siinä sisällön tuottamisessa, niin tässä tullaan siihen, että se kannattaa tehdä sitä sisältöä, mitä on itse, niin kuin, tai miten itse on valmis sitä käyttämään sitä aikaa sen sisällön tekemiseen. Esimerkiksi jos viikossa on vaikka 20 tuntia aikaa käyttää sisällön tekemistä ja pystyy sitä luomaan niin kuin ihan oman maun mukaan, niin sillähän saadaan jo hyvin paljon aikaiseksi. Eli sitten se, että mikä toimii, niin sitähän pystytään katsoa sitten ihan analyysien mukaan. Esim. Sanotaan, jos niin kun puhutaan vaikka Facebook, LinkedIn, Insta-mainoksista, niin siellähän näkyy sen, että kuinka monta minuuttia ihminen on vaikka katsonut videota tai kuinka monta ihmistä on käynyt kuvassa, niin sama tietohan löytyy nettisivulta myös, esim. Kuinka monta ihmistä käy sinun sivustollasi, niin, ja se tavallaan, että kuinka monta minuuttia he ovat siellä sivulla, niin sekin tuo sitä tietynlaista liikennettä, esim. Niin kuin hakukoneethan tykkää sivustoista, mitkä ovat vanhoja, luotettavia, ja se, että sieltä se sisältö on ajantasaista, esim. Käytännössä nyt kun tulee vuosi 2026, jos meille tulee isoja muutoksia vuonna 2026 vaikka ALV-kantaan tai johonkin vaihtoehtoiseen, niin nämäkin tietyllä tavalla tuo sitä liikennettä sinne sivustolle, eli niitä kannattaa hyödyntää sitä ajankohtaista tietoa. Selvensikö tämä yhtään asiaa? Joo, eli huumorin kukka vaan niin kuin esille, niin kyllä sillä sitten saadaan ihmiset kiinnostumaan asioista. Joo, ja tässäkin niin kuin siis mä itse koetan aina siis niin kuin tuoda tavallaan, kun puhutaan siitä vastuullisesta, niin käytännössä se vastuullisuus on myös sitä, että se on semmoista sisältöä, mistä sinä olet itse tyytyväinen. Eli se tietyllä tavalla niin kuin asiat, mistä tykkäät itse ja koet, että ne ovat hauskoja, niin se totta kai se on helpompi julkaista asia, mistä niin kuin itsekin on sitä mieltä, että tämä kuvastaa meitä. Eli vaikka asiakkaat eivät tykkäisi asiasta, niin se on kuitenkin osa sinua, minkä sinä olet itse tehnyt. Eli käytännössä se on sitä aitoutta. Kyllä, ja sittenhän siinä on se, että sellaista sisältöä jaksaa tehdä myös ihan eri tavalla, mitä sellaista teeskenneltyä sisältöä. Että onhan se näin, että siinä on aika iso ero siinä, että kuinka paljon itse valmis laittaa panosta siihen tekemiseen. Niin se kyllä siinä näkyy, että silloin kun se on sellaista, minkä itse allekirjoittaa, niin
aikaakin löytyy yleensä enemmän, mitä sit siihen, jos se menee ihan niin kuin sellaiseksi, ettei se tunnu omalta. Kyllä. Ja tähän just kanssa viitaten ne tarinat tulee sitten just, ne on aitoja sun tarinoita, sun kertomia, niin kuin sun omaa sitä työtä ja elämää, niin sehän niin kuin musta kiehtoo ihmisiä, ainakin ne tarinat on, vaikka joku kokee tarinallistamisen tosi vaikeaksi. Mulla oli siis hyvinvointimatkailukurssi, niin kuin 2. vuoden opiskelijalle just päättyi, niin siinä käytiin läpi tarinallisuutta ja miten tuotte sitä esille, niin kuin, että mikä tämä elämys nyt tulee olemaan ja että ihmiset kiinnostuu siitä, niin se oli heille niin kuin haastavaa, kun he koskaan tehneet sitä. Mutta sitten siitä kyllä saatiin, että kyllä osa ryhmistä ymmärsi sen ja kekkasi, että miten sitä voi tarinallistaa, niin se oli mielenkiintoista katsoa, kun he työskentelivät ja harjoitella yhdessä. Niin, että se on kyllä se, mikä vetoaa. Kyllä. Tuleeko jotain ajatuksia, ideoita, mietteitä ihan vapaasti? Joo, mä voisin someen liittyen siis vielä tietyllä tavalla siihen niin kuin ulkoasuun ja sellaiseen vaikka Instassa tai näin, niin mä jotenkin itse koen, että silti se, niin kuin, että on tärkeämpää, että julkaisee, mitä se, että sitä hioo niin kuin ihan viimeiseen asti sitä, että miltä se näyttää. Joo, toki sen täytyy olla sellaista, niin kuin, että se on totta, mitä tekee, mutta sitten se, että ei siihenkään kannata jumittaa tietyllä tavalla, että täytyy olla tosi täydellinen sen sisällön ennen kuin sitä voi laittaa eetteriin. Että se on mun mielestä ihan hyvä muistutus aina itselle, että ei tarvitse olla niin kauhean täydellinen. Joo, ja siis toi on just nimenomaan ehkä se niin kuin iso puoli siinä, että tavallaan se sisältö ja siis tämmöinen niin kuin, sanotaan, että jos on tosiaan niin kuin oma kauppa tai oma piste, jos sosiaalinen media on täynnä aina kuvia, missä on todella puhdasta ja asiakkaat tulee vaikka sanotaan sinne hotelliin, mikä on todella likainen, niin se on semmoinen, että silloinhan ne asiakkaatkin tai kokevat sen niin kuin nimenomaan, että hetkinen, että mä tulin tänne ihan oikeasti sen takia, että mä näin nämä niin kuin sosiaalisen median kautta nämä kuvat ja tämä on ihan päinvastainen siitä, mitä oikeasti se on. Eli just tosiaan se, että enemmän sisältöä sinne, että postaa vaan ihan vapaamuotoisesti sen, mikä niin kuin oikeasti tuntuu hyvältä, eikä se, että se on täydellinen valotus siinä kuvassa, koska ei me ihmiset huomata sitä, että onko se täydellinen valotus kuvassa. Me halutaan nähdä vaan niitä kuvia. Tietysti tämä nyt sitten meinaa sitä, että kukaan ei lähde ottaa Nokian 3310 puhelimella kuvia ja laittaa niitä sitten myyntikuviksi. Eli tätä en meinannut siis tässä kohtaa. Mitäs muuta? Jos meille ei tosiaan muita kysymyksiä, ideoita, ajatuksia tule, niin mehän voidaan tosiaan alkaa laittaa tuota nauhoitusta sitten pikkuhiljaa pois päältä. Ja tosiaan olen tässä vielä tosiaan sen 10 minuuttia paikalla, eli ihan vapaasti saa kysyä vielä, jos on joku.